Lidl on halpa! Lottovoittajan on kuulemma helppo hymyillä. 9,80 €. Lottovoitto. Sponsored by Veikkaus. Tosin ehkä toi oli korkosuorite silleen, että mä oon lotonnut 30 000. Et enemmän saatana. 70-luvulta asti. Niin tosin yksi ruudukko vaan kerrallaan. Nyt pistetään lottovoitto kuulkaas haisemaan. Nyt koitetaan katsoa jotain raikasta ja ravitsevaa. Lottovoitto. Mikähän olisi oikein hyvää? Olisiko tollanen kaali hyvää? 129. Onks tää nyt saatana? Tää nyt varmaan on toi mikä? Miksi täällä ei ole numeroa muuten? Mikä? Ai niinku täällä kassa punnitsee. Tää on... Emme luota asiakkaisiin. 129. Katsotaan huvikseen, että... Mitä tää painaa? 129. No se on pari euroa. Se on 1358 jotain. Mitähän se? Pari euroa. Millähän tänne muuten määritellään toi... Millähän helvetillä tänne määritellään tää hinta? Ei millään. Tai mä en niinku osaa... En mä osaa käyttää tällaista. Liian vaikea laite. Mut jos se olisi kakkosen, niin se olisi ihan jees. Sitten Mä en oo koskaan nyt pitkiin aikoihin vetänyt banaania naamariin. Jos otettais... Mitähän tällainen painaa? Katotaan. Kyllä kai toinen menis. Tää on yli kilo hyvän matkaa. No se on kilon. Se on 1,25. Paljon siinä nyt on 4 €? Mä en osaa laskeakaan. Jätetään tällä kertaa tää naurisosasto väliin. Ei täällä oikein muuta osastoa sit ollu. Sit vois kattoo jotain vähän terveellisempää. Meillä on muuten ruokavinkki perjantaina suorassa Pasiradion lähetyksessä. Kannattaa muuten tsiikkaa. Ei ihan pelkillä kasviksilla kyllä mennä, mutta mennään kyllä pitkälle kohtuu terveellisellä sapuskalla. Sitten otetaan tosta tällainen, tämähän on kai mun nähdäkseni helvetin terveellistä. Otetaan tollanen ja se olisi kiva, kun olisi sen verran rahaa, että olisi nää kiertää aina ohi, mutta kierretään tuonne toiselle puolelle. Kierretään tuolle perkeleen toiselle puolelle. Tonni kala olisi kiva, löytyisi täältä jotain helvetin halpaa. Nyt lähti lottovoitto. Mitä mandariinilohkot? Ei mua sellaiset. Mua kiinnostaisi nyt se tuolaksa. Onks tässä? Kattokaa muuten miten helvetin kallista on tonnikala. Siis ihan vittu uskomattoman hintaista. Eihän tää voi olla 1,39. Tämähän on ihan... Savukala. Ei jumalauta. Voiks oikeesti olla ruoka näin kallista? Mä en oo... Niin, tän takia mä en varmaan tällä osastolla saatana oo käynyt, mutta... On toi ihan oikeesti jumalauta. Tonnikalapalat, oliivi, mutta en mä halua mikään oliivi, öljyssä. 1,3, ihan sama sitten oliivissa tai öljyssä. Mihin tää hinnoitelma perustuu? Musta on nyt jotenkin hämärää tää homma. Tää on ihan liian arvokasta Suomesta ruoasta. Sitten ihmetellään, että minkä takia diabetekset sun muut saatana täällä kasaantuu. Ei näitä normaalisti oo kyllä varaa ostaa, se on ihan fakta. Mut jos mä nyt ottaisin... pari purkkiä noita, mut kyllä tää riipasee. Ihan oikeesti tää on kyllä sellainen hinta, että ei... Mun mielestä 1,40 tällaisista pienistä purkista on kyllä rosvousta. Et ois ihan kiva tietää, mihinkä tää perustuu tää hinta, että miksi tää on näin kallista. Siinä on tietysti monta... Luultavasti monta sataa erilaista tekijää. Mistä tällaisen tonnikalapurkin hinta koostuu? Siinä on tietysti ensin se köyhä kalastaja jossain on vetänyt tän ja siellä on
venhot ja laivat käynyt kuumana, että tää on tää materiaali tänne joskus tullut ja jossainhan tää on purkitettu tää kala ja sit se on kiikutettu tänne Suomen maahan ja joku tukku tässä kohtaa mä oon Lidlissä, mutta tämähän varmaan jostain kulkeutunut tänne sitten ja sitten suomalainen verotusyhteiskunta verottaa näitä työntekijöitä täällä, mitkä ystävällisesti yrittää meitä palvella. Ja kaikkia viranomaishankintoja, että kyllä siitä varmaan, ei tästä nyt varmaan montaa senttiä tuonne Lidlille kyllä jää, että se menee se raha ihan muualle. Mutta täytyy tälleen niin kuin persaukisena sanoa, että tällaisen ostoskorin ostaminen, niin kyllä noilla työttömyyskorvauksilla oikeasti jää väliin. Mutta koitetaan nyt pärjätä muutama päivä tästä tälleen.